Voi perkele, meinattiin polttaa kämppä, kun kävi vähän vahinko. Missä Bob Marley on? Hyi vittu, että haisee. Joo, tuli vähän haveri. Saatana. Hella oli mennyt päällä ja siinä oli muovirasia, rupes haisee. Mä ajattelin, nyt kun toi menee paskaksi toi kaiuti, niin perkele, siinä oli dödöpurkitkin vieressä, niin monta minuuttia olisi tarvinnut kuumeta, ne olisi varmaan räjähtänyt, että hyi hitto. Huhhuh. Meinattiin sit polttaa kämppä tämmönen jälkeen, että hyvää Ikean laatua. Eikö tää oo Ikea vai mikä tää, tiettekö te? On Ikea. Juu. Näillä mennään hei tämä kesäpäivä. Meinattiin polttaa kämppä. Laita nyt edes musiikkia. Oletko vittu puhelimista lopua? No sekin vielä, tämähän on ihan hirveä päivä nyt. PSVR on seksikä. Hohoho. Ei mitään, älkää nyt te polttako itteenne.